Pekka Virta, sitä on ilmeisesti kesä Raumalla ohi. No joo, eikä se Raumalla vielä ohi ole, mutta on päästy kuitenkin työn makuun ja omat omi jakso on paketissa ja nyt mennään tuttua pitsiturnausta tässä ja tästä se lähtee. Kuinka paljon valmentaja itse ehti lomailla, tuliko käytyä kalassa? No en käynyt kuin kalakilpailussa kalassa, mutta kyllähän sitä tuossa ehtii ihan riittävän määrä, että ihan kiva päästä töihin takaisin. Sinulla on jälleen hiukan erilainen lukko käsissä, mitä viime kaudella. Kuinka paljon se rupeaa tuntumaan siltä, että joutuu aina leipomaan uudesta taikinasta sitä maittavaa pullaa? No en mä tiedä, kyllä tämä on aika johdonmukaista ollut kuitenkin tämä projekti aikana, että se alkaa nyt kolmas vuosi ja kyllä mä koen, että me ollaan taas otettu askel eteenpäin ja joukko on enemmän sen oloinen ja näköinen, mitä me joskus keskenään suunniteltiin, mihin me pyritään ja sitä taustaa vasten niin on ihan tyytyväinen. Tietenkin siinä on oikeassa, että taas tämä kauden alku ja joukkueeksi itseautuminen ja varsinkin niin kuin henkisesti ja pelitavallisesti ja näin, niin se taas ottaa oma aikansa ja aikatauluhan on aika kiireellinen ja liigan tahti on todella kova, että kun se alkaa, että viime vuonna saatiin hyvää oppia siitä, että huono alun jälkeen niin on kova homma tulla takaisin, että nyt pitää onnistua alussa paremmin. Moni on sanonut, että runkosarjapaikat ne jaetaan oikeastaan jo syksyllä. Tämä ilmeisesti teidänkin kohdalla tuli viime kaudella niin kuin järkeensä. No joo, onneksi ei jaettu. Että kyllä me oltiin niin alhaalla kuin alhaalla voi olla. Ja kuitenkin jäätimme piste vai kaksi siitä kuudennesta paikasta. Ja pelattiin parhaimmillaan kuitenkin ihan kärkitahtiin. Viimeiset 40 peliä oltiin ihan kärkitahtiin SM-liigassa. Mutta se tarkoittaa sitä, että kyllä se sitä aika kova työn takaa oli ja se nousu pitää olla todella kova, jos se alku on heikko. Mutta siitä taas viisastuneena seuraavaa eteenpäin ja kyllä mä koen, että meidän joukko on tällä hetkellä, vaikka siinä on paljon vaihtuvuutta, niin siinä on myöskin sitä runkoa jäänyt ja sitä pelityyliä ja urheilullisuutta myöskin niin kuin jo malliksi, että siihen me niin kuin rakennetaan päälle näitä uusien kanssa. Voidaanko sanoa niin, että perinteinen lukko uusilla mausteilla? No joo, sitä on pelattu niin monta vuotta kyllä täälläkin sitä kiekkoa, että mä en tiedä mikä se perinteinen. Mulle joskus nuorempana jäi semmoinen kuva, että on semmoinen taitava liikkuva jääkiekkojoukko. Sitä on ollut paljon hyviä ulkomaalaisia tässä matkan varrella, minkä varaan lukko on paljon rakentanut. Ja kyllä mä nyt uskon tai haluaisin, että meillä on myöskin niin kuin oma kyläpoikaa ja nuoriso mukana. Ja tietenkin meillä on ihan hyvät ammattilaiset tossa. Luistelu on kaiken ajan on tänä päivän pelissä ja jotenkin mitä enemmän löytyy taitoa ja yksilötaitoa ja ovellutta, niin sitä kivampi on pelata erilaisia pelityylejä. Mitä mieltä olet siitä, kun on puhuttu, että Suomessakin kaukaloita kavennettaisiin vähän NHL-tyyppiseksi? No en mä oikein ymmärrä sitä suuntausta, että koko ajan vaan pienennetään, koska äijät isonee ja vehkeet isonee ja vauhdit isonee ja sitä taustaa vasten niin tila vaan niin kuin vähenee. Että varmaan se sitten jotain arvoja tuo lisää, mutta kyllä se myös tuo niinku riski loukkaantumiseen ja sitten semmoista niinku vie sitä niinku pelin luonnetta siitä, että se on jotenkin joukkuepeli ollut ja viisikkopeli, että nyt se menee koko ajan lähemmäs sitä yksilö ratkaisee, mutta siihen pitää sopeutua, mikä pelisäännöt milloinkin on, mutta itse en niinku liputa sitä hirveästi kyllä. Suomalaisella jääkiekkoilulla ylipäätään menee suhteellisen hyvin, kun katsoo noita kansainvälisiä turnauksia niin miehissä kuin junioreissakin. Ilmeisesti suomalaisten tekemisen taso on parantunut ympäri Suomen viimeisten vuosien aikana. No joo, aina se on seuraus jostain. Tietenkin nämä menee vähän syklittäin, että on siellä paljon hienoja vaiheita ollut matkan varrella ja hyviä pelaajia. Maailman huipulle päässyt aikaisemminkin, mutta siitä siinä on kysymys. Että tietotaito lisääntyy ja ennen kaikkea tuo systeemi pitää siitä huolen, niin kuin suomalainen kiekkosysteemi, että se tieto jakautuu ja leviää ja kaikki saa siitä niin kuin osansa ja sitä kautta niin se massa saadaan toimimaan niin kuin laadukkaasti ympäri Suomea. Joskin siitä täytyy pitää koko ajan huolta, että sitä määrää myös riittää, että tämä laji omilla valinnoillaan ja varsinkin tuon taloudellisen puolen niin kuin vaativuudellaan niin ajaa itseänsä ahdinkoon sen seurauksena, että alkaa pelaa loppuun. Täytyy olla määrää, että
määrän sisällä löytyy sitten lahjakkuutta ja sitten se laadukas työ, mitä tässä niin kuin mainittiin, niin mä uskon, että Suomen kiekko tulee menemään ihan hyvin täällä lähitulevaisuudessakin. Millaista lukkoa katsojat tulevat ensi kaudella liigassa näkemään? No kyllä me jatketaan siitä, mihin me jäätiin, että kun me pelattiin aika hyökkäävää ilosta kiekkoa, missä niin pelaajilla on mahdollisuus myös kehittyä pelaajana ja puolustajat osallistuu paljon. Ja tietenkin koitetaan olla vielä tehokkaampia ja saada enemmän pisteitä kasaan ja menestyä vähän paremmin. Että siinäkään ne tärkeintä. Selvä juttu. Kiitoksia Pekka Virta ja tsemppiä kautta. Kiitos.